Kyllähän meillä tässä yhteiskunnassa on yksin työskentely lisääntynyt kaupungistumisen myötä ja työelämän muutoksen myötä ja enemmän työntekijät liikkuvat tuolla itsenäisesti ja käyvät asiakaskohteissa ja ovat kentällä ja tekevät työtä yksin. Samalla kuitenkin työnantajalla on edelleen se sama vastuu, mikä heillä on aina ollut siitä työturvallisuudesta ja työstä, vaikka työntekijät työskentelevät yksin. Tilanneturvapalvelu toimii yksinkertaisesti. Työntekijällä on tämmöinen painike tai mobiiliapplikaatio, jonka avulla sitten voidaan hyvin suoraviivaisesti hälyttää apua, jos sitä tarvitaan yhdellä napin painalluksella. Hälytys sitten menee suoraan Avar Securityn hälytyskeskukselle ja sieltä käsin sitten aloitetaan tarvittaessa välittömästi tarvittavat toimenpiteet ja ennen kaikkea työntekijä saa sitten tarvitsemansa apua siihen tilanteeseen. Ensinnäkin työntekijän turvallisuus paranee. Työnantaja saa itselleen selkeän mallin, miten hallita niitä yksin työskentelyyn liittyviä riskejä. Tilanneturva voidaan ottaa käyttöön hyvinkin nopeasti. Palvelu muodostuu näistä fyysisistä painikkeista tai meidän applikaatiosta. Tilanneturva sopii oikeastaan ihan kaiken kokoisille ja näköisille makuisille yrityksille, että yrityksille, joilla on työntekijöitä, jotka työskentelevät semmoisissa olosuhteissa, että liikutaan yksin ja ollaan semmoisissa puitteissa, joissa on tarve hälyttää apua, jos jokin ei tohtu asia konkretisoitu.